No niin, eli Aluma Craft Jonpoat 1448MV. Venne esittelyä ja sitä on tosiaan tälle kaavalle päivitelty nyt ihan urakalla. Keulakonehan meiltä luonnollisesti löytyy Keolasta, mikä oli jo viime vuonna. Huono lähettäpä sillä takkoa päin kahtomaan läpi, eli siellä nyt ensimmäisenä 15 hepaa, niin Merkuri päivitetty 6 heppasen tilalle. Ja venneen paino on tosiaan 129 kiloa, että 6 heppasilla liikahti jo pienelle 20, niin tänä kaatena niin paasti puolittuu vähintä. Eppälisi arvioisi, että mitä on kahtonut videota jompotusti 40 tietä, millä suottaa sitten vaahit olla. Ja sieltä löytyy kuskin penkki, takapenkit ja lattia on pielystetty Line Deckin matolla takapenkki kokonaisuudessaan. Sieltä meillä löytyy pääkaiku, Hummingbirdi, Helix 9 Mega Plussa, siinä on anturiteline. Viime vuonnahan tosiaan niin mulla oli tämä koko systeemi anturitelineessä kiinni ja se meni pohjaan. Ja nyt siinä on pelkkä anturi siinä telineessä, niin siinä ei pääse semmoista ennen käymään. Kameratelinettä löytyy sieltä, RAM-telinettä kameralle. Ja sitten mikä on rakennettu tänne nyt tosiaan, niin iso heittotaso. Taso, että siihen päivittelin kahvan vielä paremmasta tuo vetime eilen, niin se ei pyöri, se oli semmoinen pystyssä oleva, niin tämä nyt ei pyöri jalossa sitten. Niin. Sieltä löytyy nimittäin tilloa sitten, että siellä on akku kiinni tuolla. Se tullut tuonne keulakaijulle ja vielä on jotta jikisysteemiä valaammina jo. Ja sitten on penkki, samanlainen kuin takana. Eli näitäkin saa Brutless Fishingiltä, niin kuin saa tätä veneettäkin. Veneettäkin niin samasta paikasta. Saa kaikkea näitä venneen lisävarusteita. Ja siinähän sitä on tilaa vaikka tanssahella sitten tosiaan. Ja siinä on kanssa Line Deckin matto. 100% vedenpitävä matto, joka ei ole liukas. Liukas sitten märkänäkkä, mutta se pitää, se ei ime vettä itse. Tuo matto eikä ime likkakka, sen pystyy sitten vaikka painepesurilla pesemään, että oliko, että viinillä on, jopa viinillä on testattu, että se ei ime viiniäkkä ja mitään semmosia, niin itse, niin se on helppo pitää puhtaana. Sitten Keolasta löytyy Hummingbirdin Helix 9 ja se on tosiaan tarkoitus linkittää tuon piekajun kautta, että tuolla ja tuolla näkyy sama näkymä sillä. Mutta tuo siirtyy vielä tuo kaiku tänne suunnilleen johonkin tähän keskivaiheelle. Niin se on helpompi tuon Keolan mihin tänne päin tuosta katella sitä sitten. Mutta tämmösiä systeemiä tässä on päivitetty ja mukitelin, että löytyy sieltä vielä RAM-telineistä ja näin poispäin. Tällä systeemillä sitä kaos mennä. Vielä tullut jikirasiateline tuohon ette, keskipenkin tuohon etuossaan. Semmonen päivitys siihen, mutta muutenpa se alkaa olla sitten, että siinä on kuin pikku viilauksia ja sähköjä vähän veteinen tuossa vielä, niin sittenpä se alkaa olla veneen niin kuin kuosissa. Mutta ei siinä mitään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.